Kiitoksia kutsusta ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Eli ihan hauska nähdä, että täällä on aika paljon tuttuja ihmisiä. Olen Hätösen Heli ja toimin STM:ssä neuvottelevana virkamiehenä. Mun tehtäviin kuuluu ennen kaikkea esimerkiksi kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kysymykset ja sitten myös tämä yhteistyöllä hyvinvointi ja terveyttä, tämmöisen pitkän aikavälin linjausten valmistelu. Eli tämän tyyppisessä teemassa sitten myös tänään pysyn tässä esityksessä. Itse asiassa tässä mun ensimmäisessä diassa on oikeastaan ehkä kaikki se, mitä Erkki Vartiainen tuossa jo äsken puhui, eli tavallaan lyhyesti sitä taustaa, että mistä me tullaan tähän nykytilanteeseen. Kaiken kaikkiaan meillä on väestön hyvinvointi, terveys, elämänlaatu on Suomessa keskimäärin parantunut. Meillä on tiettyjä haasteita siellä, minkä kanssa edelleen tarvitsee tehdä töitä. Ja yksi niistä on tämä sosioekonomiset hyvinvointi- ja terveyserot. Eli ne on ollut pitkän aikavälin tavoitteena aika kauan meillä terveyspoliittisena tavoitteena, ja siitä huolimatta niissä ei ole kauhean hyvin edistytty. Eli nämä erot on edelleen Suomessa suuret, ja myös kun me katsotaan kansainvälisesti, niin ne on suuret. Oikeastaan voi sanoa, että tähän mä oon laittanut, että me tarvitaan uudenlaisia toimia eriarvoisuuden kaventamiseksi. Toisaalta voi sanoa, että jos me tehtäisiin kaikki se, mitä me tiedetään, että mikä toimii ja mikä on niin kuin näitä eriarvoa vähentävää, niin me ei hirveästi tarvittaisi uusia toimia ehkä niinkään, vaan että jos me tehtäisiin se kaikki, mikä on olemassa hyvin, niin mä uskoisin, että me päästäisiin eteenpäin. Mutta ehkä uutta voisi olla se, että me otettaisiin niitä vanhoja käyttöön. Sipilän hallitus on linjannut strategiseksi tavoitteeksi hyvinvoinnin ja terveyden, ja siinä on linjattu 10 vuoden tavoite. Ja siinä on painotettu sitä, että tavoitteena on se, että suomalaisten tulisi voida paremmin ja kokea pärjäävänsä erilaisissa elämäntilanteissa. Tavoitteena on myös, että jokainen ihminen pystyisi vaikuttamaan ja tehdä valintoja, ottaa vastuuta. Ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollossa painopiste tulisi olla ennaltaehkäisyssä ja hoitoketjut sujuvia, henkilöstön voida hyvin ja tietojärjestelmät toimivia. Ja ajatuksena on, että uudistuksen myötä näillä yhteisillä varoilla saataisiin enemmän terveyttä ja hyvinvointia. Nämä on aika korkealentoiset tavoitteet, mä myönnän sen, mutta niin katsotaan tuossa kohta hetken päästä, että mitä tässä on ajateltu, että miten näitä lähdettäisiin viemään käytäntöä. Mutta näin on meillä hallitusohjelmassa kirjattu. Ja hallitus on ottanut tavoitteekseen sitten vähän tämmöistä, pikkasen mennään konkreettisempaan, yksityiskohtaisempaan, ja tässä on nämä hallituskauden tavoitteet. Näistä ehkä semmoinen, jos mä nyt ajattelen, että mikä ehkä aikaisemmin on painottunut niin paljon, niin on tämä järjestöjen rooli. Eli tässä hallitusohjelmassa painotetaan hyvin paljon sitä, että järjestöt tulee olla tässä toiminnassa mukana, ja järjestöjen niin kuin mahdollisuuksia osallistua ja toimia tällä kentällä tulee vahvistaa. Että tämä on ehkä semmoinen, jos sanotaan, että uutta näihin ehkä aika klassisiinkin asioihin, mitä tässä on nostettu esiin. No, sitten vähän vielä tuon tässä esiin sitä, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. Eli näitä hallitusohjelman tavoitteiden toteuttamiseksi on kärkihankkeita, ja yksi näistä kärkihankkeista on edistetään terveyttä ja hyvinvointia sekä vähennetään eriarvoisuutta. Ja tämä dia on siitä, kun on tehty hallitusohjelman toimeenpanosuunnitelma, niin tämä dia on siitä. Mä oon tummentanut tuolta tekstistä nyt muutamia kohtia. Siellä on tuo yhteistyöllä hyvinvointi- ja terveyttä linjaus, siellä on kärkihankkeen mukaiset kokeilut ja juurruttaminen, ja sitten on tämä ministeriöiden välisen poikkihallinnollisen yhteistyön mallin kehittäminen. Nämä on oikeastaan niitä asioita, kun tuohon mun otsikkoon oli laitettu, että mitä voidaan tehdä hyvinvointi- ja terveyseroille, niin mä tässä jonkun verran käsittelen niitä, että miten on ajateltu, että nämä toimenpiteet voisivat sitten kohdistua tähän hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamiseen. Meillä on tarve tehdä pitkän aikavälin linjaukset, asettaa hyvinvointi- ja terveyspoliittiset tavoitteet. Eli Terveys 2015 kansanterveysohjelma on saavuttanut sen tavoitevuotensa. Ihan kaikkia niitä tavoitteita, mitä siinä oli, niin ei ole saavutettu, mutta nyt tavallaan on se kohta, että on tärkeää katsoa eteenpäin, että mitä tullaan tekemään ja mihin suuntaan sitten mennään.
Tämä yhteistyöllä hyvinvointia ja terveyttä on poikkihallinnollinen ja monitoimijainen strategisen tason linjaus. Siinä on tarkoitus ottaa se universaali näkökulma, mutta myös sitten kiinnittää hyvin paljon huomiota siihen, että miten hyvinvointi- ja terveyseroja voidaan kaventaa. Ja sitten tämä tämmöinen hyvinvointi ja terveys kaikissa politiikoissa näkökulma hyvin vahvasti kulkee siinä mukana. Oikeastaan tuossa yhteistyöllä hyvinvointia ja terveyttä 2025 nimessä tulee se koko homman niin kuin keskeisin asia, eli tämä yhteistyö on yksi avainsana ja yksi avainasia tässä koko valmistelussa, toimeenpanossa ja asioiden eteenpäin viemisessä. Eli pyritään siihen, että tehdään laajaa yhteistyötä eri ministeriöiden, hallinnonalojen, järjestöjen, sidosryhmien, verkostojen ja kansalaisten kanssa. Tehdään töitä erilaisilla foorumeilla, työpajoissa ja myöskin sitten hyödynnetään sähköisiä alustoja. Ja oikeastaan se asia, minkä takia niin kuin pyritään lähtemään tämän tyyppiseen työskentelyyn, mikä voi olla ehkä vähän työläs ja ehkä vähän hitaampi kuin se, että tehtäisiin aika nopeasti linjaukset ja lähdettäisiin viemään niitä eteenpäin, on se, että me halutaan, että eri tahot sitoutuu tähän työskentelyyn ja näiden tavoitteiden eteenpäin viemiseen omassa toiminnassaan. Meillä ei ole antaa valtavia rahoja jakaa niitä, eli me ei voida sillä rahalla sitouttaa, vaan enemmänkin niin, että ihmiset kokee ne asiat omakseen ja löytää siitä oman paikkansa, niin se on se ajatus, millä näitä voitaisiin viedä eteenpäin. Yleisiä periaatteita, joita tämän linjauksen valmistelussa on nostettu esiin ja joita kuljetetaan tässä läpi, on se, että lähtökohtana meillä on kuitenkin se, että tämä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen on vaikuttavaa ja taloudellisesti järkevää toimintaa. Että siitä meidän ei tarvitsisi enää niin kuin tässä kohtaa kauheasti käydä keskustelua. Toinen on se, että me haluttaisiin, että tutkittu tieto ohjaisi niitä sisältöjä. Meillä on paljon erilaisia intressejä, mutta lähtökohtana on se, että tämä perustuisi tutkittuun tietoon. Elämänkaariajattelu, eli hyvinvointia ja terveyttä tulee edistää elämän eri vaiheissa. Ja sitten on tämmöinen ehkä uusien roolien tunnistaminen tässä yhteiskunnassa. Tähän liittyy vähän se myös se järjestöjen rooli, mutta myös se, että esimerkiksi yksityisen sektorin toimijat tulisi tähän toimintaan mukaan vähän uudella tavalla. Eli saataisiin niin kuin laajemmin eri toimijoita mukaan tähän yhteistyöhön. Ja sen lisäksi, että he on palvelujen tuottajia, niin olisi myös erilaisia tämmöisiä mahdollisuuksien tarjoajia. Tämän tyyppistä ajattelua haluttaisiin tuoda tässä mukaan. No, tämä pallukkakuvio on sitten semmoinen, minkä avulla me on lähdetty tätä hahmottamaan. Tämä ei ole vielä valmis sisällysluettelo eikä runko siinä mielessä, mutta tämän avulla on lähdetty katsomaan sitä, että mitä kaikkia asioita tässä tulisi huomioida, kun tätä asiaa viedään eteenpäin. Nähdään, että arkiympäristöt on yksi ihan keskeinen paikka, missä hyvinvointia ja terveyttä edistetään. Siellä on yhteisöt, joissa tulisi vahvistaa erilaista hyvinvointia ja terveyttä tukevia asioita. Sen lisäksi arkiympäristöjen tulisi tukea sitä, että valinnat, joita me teemme, ovat terveitä ja tukevat hyvinvointia. Ja kaiken kaikkiaan semmoinen laaja-alaisuus, eli se, että yhdyskuntasuunnittelu, asuminen, liikenne, kaikki se rakennettu ympäristö ja luonnonympäristö tulisi huomioitua tässä sisällöissä. Eriarvon loiventaminen, osallisuus, aktiivisuus on yksi teema tässä, joka kuljetetaan läpi tämän linjauksen. Ja siellä on oikeastaan tässä kohden yhtenä hyvin vahvana painopisteenä tulee tämä eri hallinnonalojen välinen yhteistyö. Eli se on ihan keskeinen, miten me päästään niihin eriarvoa synnyttäviin mekanismeihin kiinni. Toimivista palveluista. Tässä tarkoitetaan muitakin palveluita kuin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Niillä on ihan oma paikkansa tässä kentässä, mutta tämä on paljon muutakin kuin sote-palvelut. Eli siellä on kaikki julkiset palvelut, yksityiset palvelut ja kolmannen sektorin palvelut. No, mitä me on tehty tähän mennessä? Me on tuossa, mä en tiedä näkyykö tämä kuinka hyvin. Minun on aika hyvin nuo tekstit tuossa. Mä itse sihrustan tuolta ylhäältä, niin on vähän pientä, mutta näen kuitenkin. Niin
Tuossa on semmoinen, nyt voi sanoa, että jonkunlainen kaavio siitä, että miten tätä asiaa on jo vähän viety eteenpäin ja miten tätä tullaan viemään eteenpäin. Eli on käyty läpi erilaisia taustatekijöitä, voimavaroja, riskejä ja uhkia. Ja se on, sitä on viime syksy on työskennelty. Täällä on osa ihmisistä on ollutkin niissä työpajoissa mukana. Ja nyt tavallaan tässä kevään aikana meillä on tarkoitus sitten lähteä katsomaan näitä toimenpiteitä ja keinoja ja niiden kohdentamista. Ja kevät, kesä tehdään toimeenpanosuunnitelmaa ja edelleenkin sen hallitusohjelman kirjauksen mukaisesti tuolla syyskuussa meillä on toivottavasti yhteistyölle hyvinvointi ja terveyttä linjaukset sitten valtioneuvostossa hyväksytty. Tuossa on vielä vähän ehkä konkreettisemmin, mitä on tehty. Meillä on ollut eri aiheista 2-3 työpajaa, yli lähemmäksi 200, tuo 180 on vähän alakanttia, mutta ainakin sen verran, että viimeisin luku, mitä mä nyt laskeskelin karkeasti, niin noin 200 ihmistä on osallistunut näihin työpajoihin, ja meillä on määritelty päämääriä, tavoitteita, keinoja. Se, mitä meillä nyt tarvitaan ihan kiirusti tässä, niin on se, että me tarvitaan ohjausryhmä tälle työskentelylle, joka rupeaa nyt sitten tiukemmin linjaamaan tätä työskentelyä, eli tavallaan tätä nimenomaan pitkän aikavälin valmistelua. Ja sitten erilaisten lähestymistapojen yhdistäminen, eli kun meillä on ollut aika erityyppisiä nämä meidän työpajat, niin vaikka siellä on se sama tavoite, mutta ne tulee vähän eri tavoin siihen asiaan. Ja nyt meidän pitäisi tavallaan niin kuin nivoa niistä yksi hyvä kokonaisuus. Ja sitten ehkä semmoinen haaste aina näissä linjauksissa on se, että meidän pitäisi katsoa riittävän pitkälle, eli se, että jotenkin hahmottaa sitä, että mikä se tilanne on siellä vuonna 2025, ja toisaalta on se, että me oltaisiin riittävän konkreettisia niin, että jotain rupeisi siellä käytännössä tapahtumaan. No, nyt kun katsotaan tätä kärkihanketta, eli nyt mä oon puhunut tuosta yhdestä palikasta oikeastaan tuossa, eli toi yksi ruutu, mikä lukee tuossa 9/16. Meillä on myös sitten tavallaan tähän kokonaisuuteen liittyen nimetty noi kärkihankkeen mukaiset kokeilut ja sitten tämä poikkihallinnollinen yhteistyö. Ja oikeastaan tuohon, kun mä sanoin tuosta, että tarvitaan ohjausryhmä ja joku jo vähän ihmettelevän katseen loi siinä kohtaa, niin viime marraskuussa on tehty tämmöinen uusi linjaus tähän, eli kärkihanketta on rajattu. Ja siinä vaiheessa todettiin, että kärkihankkeesta jätetään nämä pitkän aikavälin linjaukset pois ja keskitytään ennen kaikkea näihin konkreettisiin toimenpiteisiin, niiden levittämiseen ja juurruttamiseen. Ja siitä syystä tavallaan me ollaan nyt siinä tilanteessa, että me tarvitaan sitten tähän lisää ohjausta, tähän pitkän aikavälin linjausten tekemiseen. Eli kärkihankkeen toimenpiteitä on nyt marraskuun jälkeen ollut sitten se, että keskitytään näihin terveisiin elintapoihin, mielenterveyteen ja sitten meillä kulkee siellä myös tämä rakennusterveysohjelma, joka ei ole varsinaisesti pitkän aikavälin ohjelma. Ja näissä kaikissa toimissa sitten otetaan huomioon tämä eriarvon näkökulma ja edelleenkin rinnalla valmistellaan tätä pitkän aikavälin linjausta. Ja tässä vielä vähän yritetään visualisoida sitä, että miltä se sitten se talo näyttää, joka rakennetaan tämän kärkihankkeen toimenpiteiden avulla. Eli siellä on nämä kolme keskeistä teemaa ja jokaisessa niissä, erityisesti tuossa mielenterveydessä ja terveissä elintavoissa kulkee tämä eriarvon näkökulma. Rakennusterveydessäkin kyllä, mutta ehkä ei ihan niin konkreettisesti. Et siellä on joitakin sellaisia asioita, joissa sitä pystytään vahvemmin huomioimaan, mutta ei ihan kaikkia. No nyt tavallaan mä puhun ihan lyhyesti, koska näistä kokeiluista on tullut aika paljon kyselyitä eri yhteyksissä ja tavallaan se, että totta kai ihan hyvä, että ne kiinnostaa, koska sitten tavallaan siellä tapahtuu paljon sitä semmoista käytännönläheistä työtä ja mikä varmaan aika monia teitäkin sitten tavallaan tulee siihen arkeen. Eli siinä nyt kärkihankkeessa lähdetään kolmen osaprojektin kautta viemään niitä asioita eteenpäin. Eli siellä on tämä näyttöön perustuvat toimintamallit, niiden käyttöönotto ja vakiinnuttaminen, rakennusterveysohjelmat ja sitten on tämä pysyvät rakenteet tähän poikkihallinnolliseen yhteistyöhön. Ja ehkä tässä on nyt se, mikä on, niin kuin jos joku on ollut varmaan teistäkin kasteohjelmassa mukana tai tämän tyyppisissä kehittämishankkeissa, niin itse asiassa tässä ei lähdetä tekemään pilotointeja eikä kauheasti mitään uutta. Eli tämä on ehkä semmoinen nyt aika selkeä viesti, mikä on tullut. Eli ne toiminnot, mitä lähdetään viemään eteenpäin, ne on sellaisia, mitä on jo olemassa, mistä on
toivottavasti olemassa tietoa ihan siitä, että ne on tutkitusti tehokkaita. Ja sitten myös se, että tavallaan ne olisi myös Suomeen soveltuvia. Että se, että jossakin on tehty jotakin ja se tuotaisi suoraan tänne, niin kaikki meistä tietää, että se ei välttämättä toimi niin. Eli nämä on aika kovat vaatimukset näille toimenpiteille, mitä ollaan lähdössä viemään eteenpäin. Toisaalta nyt jo erilaisissa keskusteluissa on tullut esiin, että meillä on näitä aika paljon. Meillä on olemassa tämmöisiä toimintoja jo, joita meidän tulisi vaan saada niin kuin levitettyä vahvemmin kansallisesti eteenpäin. No, mä ehkä pääsen aika lähelle jo sitä, että mitä se sitten se eriarvon kaventaminen tarkoittaa tietyllä osa-alueella. Eli sen lisäksi, että me toivotaan ja halutaan, että ne toiminnot, mitä viedään eteenpäin, ne on näyttöön perustuvia, niin siellä on hyvin vahvasti tämä kohdentuminen haavoittuviin ryhmiin. Eli korkeintaan 10 on nyt tällä hetkellä linjaus, että tämmöistä konkreettista hanketoimenpidettä valitaan. Ja sitten tavoitteena on se, että me saadaan yhdistettyä niitä eri ryhmille. Ja mä näytän vähän noita kohderyhmiä, joita on alustavasti mietitty. Eli tässä on esimerkiksi niin kuin Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta on tullut ehdotuksia siihen, että mitkä on niitä kohderyhmiä, joihin tulisi näitä keinoja sitten kohdistaa. Eli siellä on aika paljon erilaista joukkoa, ja tässä nyt ei ole vielä, niin kuin sanotaan, että ei ole minkäänlaista päätöstä siitä, että ne on juuri nämä, mutta nämä on nyt ne ehdotukset, ja sen tiedon pohjalta, mitä me tiedetään, että kenellä menee heikoiten, niin tämä kuvastaa sitten niitä ihmisiä. Eli siellä on pienituloiset lapsiperheet, opiskelun keskeyttäneet nuoret, ammattioppilaitoksissa opiskelevat nuoret, pitkäaikaistyöttömät, pienituloiset, matalasti koulutetut, työelämässä raskasta psykososiaalista kuormitusta kokevat työntekijät, mielenterveys- ja päihdekuntoutujat, yksinäiset pientä eläkettä saavat. Ja sitten itsemurhien ehkäisyksi tarvitaan ehkä vähän laajempia toimia sitten, että päästään siinä eteenpäin. Et siinä ei ihan tämän sosioekonomisen ajattelun, eroajattelun kautta päästä ehkä eteenpäin. No. Nyt tavallaan tässä meidän viime syksyn prosessissa meillä on noussut aika paljon näitä käytäntöjä. Me poimitaan sen prosessin avulla, mutta myös nyt muin keinoja tässä on, todennäköisimmin käynnistetään nyt tässä, voisi sanoa, että loppukeväästä, alkukesästä hakuprosessi, missä sitten tavallaan nostetaan sitten, minkä avulla saadaan myös lisää niitä käytäntöjä esiin. Tarkoitus on, että nämä kootaan tämmöisiksi toimenpidesalkuiksi, eli se, että ei ole niin kuin esimerkiksi ikääntyville, että ikääntyvien ravitsemusta tuetaan tai että tehdään jollekin ryhmälle jotakin, vaan ennemmin niin, että on kohderyhmä ja katsotaan niin kuin sitä kokonaisuutta. Eli esimerkiksi mielenterveys- ja elintavat kulkisi yhdessä. Käytännössä tiedetään, että näiden ihmisten kohdalla usein ne asiat kasaantuu. Et siellä ei ole ongelmaa vain ravitsemuksessa, siellä ei ole ongelmaa vain liikkumisessa, siellä on yleensä useiden ongelmien suma, jota sitten pyritään viemään eteenpäin. Nyt mä oon puhunut aika konkreettisesti asioista ja puhunut tavallaan siellä yksilötasolla liikkunut. Kuitenkin kaikki, jotka vie näitä asioita eteenpäin ja tekee sitä käytännön työtä, niin tietää, että vaikka kuinka tekisi sen yksilön kanssa töitä ja vaikka kuinka veisi niitä asioita eteenpäin, mutta jos meiltä puuttuu semmoinen laajempi rakenne ja pohja ja se poikkihallinnollinen yhteistyö, niin ne asiat ei vaan mene eteenpäin. Et sitä saa puskea aika kovin ja siitä huolimatta asiat ei etene. Et me tarvitaan eri hallinnonalojen yhteistyötä ja sitä yhteistä päätöksentekoa niihin asioihin. Ja sen takia tässä kärkihankkeessa on sitten tämä ministeriöiden välinen poikkihallinnon yhteistyö nostettu yhdeksi teemaksi, jota viedään eteenpäin. Ja oikeastaan mun osaltani niin mä vastaus siihen, että miten näitä hyvinvointi- ja terveyseroja voidaan kaventaa, niin se on tässä kuviossa. Eli se, että kun me päästään pikkuhiljaa toimimaan näille kaikille sektoreille, me päästään toimimaan siinä yksilötasolla, mutta me ollaan myös sitten niissä rakenteissa, jotka niitä hyvinvointi- ja terveyseroja synnyttää. Tämä on vanha kuvio, tämä on vuodelta 1991, mutta tämä toimii edelleen ihan yhtä hyvin. Tätä voi ihan sujuvasti käyttää. Ihan sen takia, että nämä asiat on edelleen ajankohtaisia ja näihin törmää siinä arkityössä ihan koko ajan. Ja ehkä sillä tavalla
kun mä tiedän, että mitä lihavuusohjelmassa on tehty, ne kaikkein niin kuin parhaimmat onnistumiset on juuri siitä, että kun on saatu se poikkihallinnon yhteistyö toimimaan ja lähdetty niin kuin yhdessä viemään sitä yhteistä tavoitetta kohti. Että sillä tavoin tämä on niin kuin, ei mitään uutta, mutta että tämän vahvistamista tarvitaan. Kiitoksia. Kysymyksiä, kommentteja. Joo, Pekka Juste tätä THL:stä. Ihan lyhyt kommentti vaan tähän Dahlgrenin ja Whiteheadin 91 tehtyyn kaavioon, että toi ruoan tuotantopalikka, siihen varmaan mitä sitä ruoan tuotanto, jakelu ja markkinointi, että se puuttuu, se kannattaisi ne lisätä, niin kuin päivittää tätä sen verran. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ehkä laajemminkin elinkeinoelämä. Maarit Virtola, Helsingin yliopisto. Kiitoksia. Mua tietysti kovasti tutkijana kiinnostaa myöskin nämä konkreettiset tavallaan teot. Miten tähän juttuun päästään. Et me ollaan varmaan puhuttu niin kauan kuin hyvinvointiyhteiskunnasta ollaan puhuttu, niin näistä samoista asioista. Ja tietysti Nobelin palkinnon varmaan saa hän, joka keksii, että tässä on niinku se punainen lanka. Mutta millaisia omia näkemyksiä siitä on, että millaisilla konkreettisilla teoilla nyt Evidence Base näyttäisi tällä hetkellä, että tuohon suuntaan? Vai tuleeko ne tässä seminaarissa joskus myöhemmin? Jos tarkoitat nyt tavallaan tähän mun esitykseen liittyen, joo. Eli meillä yksi sellainen ajatus on ollut se, että ensinnäkin tietysti otetaan opiksi siitä, että mitä on tehty, ja pyritään niin kuin peilaamaan sitä, että mikä on niin kuin onnistunut aikaisemmin ja missä on ollut ne haasteet. Ja yksi sellainen haaste on se, että ainakin tämä kohdentaminen näyttäisi olevan, jos eriarvoisuutta katsotaan, niin se on ainakin yksi sellainen, mitä niin kuin pyritään nyt katsomaan, jos me pystyttäisiin paremmin kohdentamaan niitä toimia niihin ryhmiin, jotka eivät tartu niihin keinoihin, mitä on tähän saakka tehty. Tähän saakka on tehty paljon hyviä asioita, mutta sitten on se joukko, jolle ne asiat ei niin kuin kohdennu tai heidän kanssaan jotenkin etene. Toinen asia on se poikkihallinnollinen yhteistyö. Eli se, että me on niin kuin nähty se aika selkeästi, että silloin kun se on onnistunut, mä itse asiassa tiedän, että tänään tulee esimerkkejä siitä, että kun siinä onnistutaan, niin asiat menee eteenpäin. Mutta meillä on esimerkiksi valtionhallinnon tasolla, niin meillä on vielä pitkä matka siinä tehtävänä, että me päästään niin kuin ministeriöiden välillä sitä yhteistyötä viemään eteenpäin. Me ollaan, siellä on, tapahtuu joissakin asioissa jotakin, mutta niin, että se olisi esimerkiksi systemaattista, että hyvinvointi- ja terveysasiat ja esimerkiksi niin kuin eriarvoisuusasiat huomioitaisiin kaikessa päätöksenteossa, niin kyllä meillä siihen on vielä matkaa. Kiitos, Pia Jallinen, Helsingin yliopisto. Olisin jatkanut tuosta edellisestä siitä, että kun tässä haasteessa tyypillisesti on se, että sit kun jotain tehdään, niin sit myös ne hyvinvoivat alkaa elämään terveellisemmin ja tarttuu niihin viesteihin tai menetelmiin sitten sillä lailla, että se terveyden eriarvoisuus ikään kuin säilyy. Mutta tässä ilmeisesti sitten, onko sillä väliä, jos tulee tämmöistä niin kuin tulosta, vai pyritäänkö nimenomaan sellaisia, jossa jollain lailla viestin tai sen interventio on nimenomaan kohdistunut niin, että se ei kohtaa ollenkaan näitä hyvin eläviä. Ja sitten toinen oli vähän konkreettisemmin, mikä minun piti eka kysyä, niin että miten nämä kärkihankkeet, niin, ja sanoit, että ne on niin kuin tällaisia jo olemassa olevia, ettei tehdä pilotteja tai uusia hankkeita, niin onko tässä joku hakumenettely vai miten tämä tapahtuu? No mä vastaan ensin tähän konkreettisempaan kysymykseen. Keväällä ollaan käynnistämässä hakumenettelyä, mutta se, että miten se toteutetaan, niin se on vielä hieman auki, että siitä puuttuu päätökset. Ja se tavallaan se rahasumma, mikä sen kautta tulee koko tälle kärkihankkeelle, on aika pieni, eli se on 3 vuodelle se 8 miljoonaa, että se ei ole hirveän suuri, että se tavallaan on aika rajoitettu. Eli pyritään siihen, mutta siellä on tämmöinen ministerin nimeämä arvovaltainen pyöreä pöytä, joka sitten tekee ainakin joitakin valintoja, mutta että katsotaan sitten, miten se ihan se prosessi etenee. Mutta että pyritään siihen, että saadaan niin kuin nimenomaan sitä tutkimustietoa ja sitä näyttöä niin kuin tavallaan hyödynnettyä siihen. Sitten toinen sä kysyit sitä, että tarkoittaako erojen kaventaminen sitä, että me niin kuin yritetään niin kuin laittaa pussiin nämä ihmiset ja sitten tavallaan niin kuin sitä kautta viedä sitä asiaa eteenpäin.
ei meillä varmaan sitä siihen lähdetä, mutta ehkä se, että me pystyttäisiin entistä paremmin ottamaan huomioon sitä, niitä ryhmiä, jotka ei tähän mennessä ole tarttunut niitä. Tämä on varmaan se lähtökohta, mitä me niin kuin tullaan viemään eteenpäin. Ja kyllähän se silloin on, että ei me varmaan pystytä niin kuin ihan kertaheitolla niitä poistamaan, niitä eroja. Mutta että ehkä enemmän niin, että me voitaisiin vähän niin kuin saada myös niitä mukaan vahvemmin, ketkä on tähän mennessä jäänyt ulos. Mutta toinen asia on sitten myös se, että tavallaan se niin kuin ikään kuin ylävirta-alavirta-ajattelu. Eli se, että toiveena olisi, että pitkällä aikavälillä, kun me päästään esimerkiksi niin kuin poikkihallinnolliseen yhteistyöhön esimerkiksi ministeriötasolla tai sitten myöskin aluetasolla ja paikallisella tasolla, niin me poistettaisiin niitä mekanismeja, millä sitä eriarvoisuutta syntyy. Eli se on mun mielestä se niin kuin semmoinen pitkän aikavälin aika tärkeä asia, että me ei oltaisi niin kuin siinä, että me lähdetään kaventamaan, vaan että meillä olisi niin kuin jo huomattavasti niin kuin tasavertaisempi se tilanne lähes. Mehän ollaan kuitenkin Suomessa niin kuin poiketaan aika monista muista maista. Niin. Joo, eli mä oon Marja Kinunen THL:stä. Mä oikeastaan jatkaisin tuosta, mitä Pialle jo kommentoitkin, mutta et mennään, olen ehdottomasti samaa mieltä, että pitää tehdä tämmöistä evidence-based implementaatiota, mutta sitten se, että kun maailma on muuttunut niin nopeasti, niin kuitenkin sitä tutkimustietoakin tarvittaisiin koko aika lisää, jos ajatellaan vaikka sedentaarisuuden, että miten sedentaarinen käyttäytyminen on muuttunut 10 vuodessa ja ruutuaika, niin silloin me tarvitaan koko ajan myös uutta tutkimusta ja uutta tutkimusta tutkimusnäyttöön perustuvista menetelmistä. Ne, mitä me ollaan aiemmin saatu, ei välttämättä ole toimivia tässä maailmassa. No, tuohon mä en oikeastaan muuta voi sanoa kuin, että näin on. eli tavallaan se, oliko sun kysymys tavallaan se, että miten sitä tutkimusta saadaan tähän mukaan? Tähän kärkihankkeessa ei arvioidaan kyllä, mutta ei tämän kärkihankkeen niin kuin, tavoitteena ei ole tehdä tutkimusta. Joo. No niin, kiitoksia. Me mennään ohjelmassa eteenpäin ja Päivi Mäki, joka on käytännössä tätä lihavuusohjelmaa vetänyt, niin kertoo, että mitä tässä nyt on tapahtunut ja miltä nuo tulevaisuuden suunnitelmat sitten näyttävät. Päivi, ole hyvä.